Todella. Joo, hyvää iltaa vaan kaikille. Ja tässä jo tuli teollisuusperintöä hyvin esitetyksi ja Sunilaa liipattiin ja nyt mennään hieman syvemmälle siihen Sunilan historiaan ja erilaisiin kehitysvaiheisiin. Pari sanaa itsestä. Mä olen Tapani Mustonen, arkkitehti, ja Sunilan kanssa pyörin hyvin pitkään 90-luvulta saakka ainakin sekä asuntoalueella Kantolan korjauksissa että sitten myös tehtaalle tehty 90-luvulta lähtien erilaisia korjaustöitä. Ja sitten tutkittu myöskin koko Sunilan alueen tai Sunilan tehtaan historiaa siten että 2005 teimme ensimmäisen rakennushistoriaselvityksen Sunilan alueesta ja siinä vaiheessa sellaisista kohteista, mitkä saattaisi olla purkuuhan alaisina. Ja sitten 2009 aloitimme sitten tämän jälkeen siinä vaiheessa, kun Sunilla ensimmäistä kertaa oli sulkuhan alla, niin aloitettiin tekemään rakennushistoriaselvitystä koko alueesta. Ja siinä vaiheessa, kun siellä Sunilassa tehtiin ja ryhdyttiin käymään tutkimaan aluetta, niin jossain kokouksessa sanoin, kun siellä oli täysin hiljaista, niin aprikoin ääneen, että tuntuu niin kuin aivan oudolta olla Sunilan sellutehtaassa, missä ei niin kuin ole ääntäkään, tuulikaan ei silloin ulvonut siellä tai ulissu. Ja silloinen henkilöstöpäällikkö vaan lakonisesti totesi, että hautuumaalla on hiljaista. Mutta siinä sitten kävi silloin onnellisesti. Nyt taitaa olla tilanne vähän toisenlainen. Mutta tässä kuvassa, niin mikä täällä taustalla on, niin tämä on Karhumaen veljesten kuva vuodelta 1939, niin siinä näkyy ei pelkästään Sunilan, vaan myöskin Kotkan teollisuusperinnettä ihan ja aivan huiman suuresti. Sunilan tehdashan on sitten tässä, niin kuin kuvasta näkyy, niin tämä on niin kuin saarella tämä Pyötisen saari, ja Pikkupyötinen oli siinä vaiheessa vielä asutettuna Pyötisen kaakkoispuolella, ja taas Pyötisen eteläpuolella näkyy sekä Halla että Tiutinen, ja molemmissa on lauta- ja lankkutaapeleita poikineen, ja se hienosti näkyy tässä samaten sitten toki tuolla saaren puolella, niin lautataapelit ja myös sitten tuo Hietanen aivan täytenä. Ja tässä kuvassa itse asiassa kulminoutuu hirvittävän suuri muutos, mitä tähän koko alueelle on tapahtunut. Mutta joka tapauksessa tässä on kuva vastavalmistuneesta Sunilan tehtaasta hieman ennen talvisodan alkua, ja Sunilan tehdas toimii, ja tämä näyttää tosi ikoniselta tämä jo ihan pelkästään saapuminen tälle saarelle, ja monasti tässä on verrannut tätä saapumista tehtaalle ja tehtaan silloiselle portille, mikä sijaitsi tuon haihduttamon ja pääkonttorin välillä, niin aivan kuin saavuttaisi johonkin toskanalaiseen pikkukylään, että siinä on samanlainen fiilis ja ei olekaan sillä tavalla kaukaa haettua, että Aalto kävi Italiassa ja sai imi vaikutteita sieltä huomattavan paljon, ja nämä aiheet, mitä Aalto on käyttänyt Sunilassakin, niin niitä näkyy sitten eri puolilla ja Aallon tuotannossa yleisesti hyvinkin paljon. No, tässä ihan nopeasti näköjään nämä kuvat on. Tässä on jotain outoa tässä kuvassa. Tämä ei ole kokonaisena nyt tällä hetkellä, mutta katsotaan, saadaan me sitä. No joo. Sitten joskohan näitä zoomaamaan jotenkin. Tässä nimittäin tämän pitäisi olla vähän pienempänä. No ei se mitään, niin tässä on näitä Sunilan avainhenkilöitä. Lauri Kanto muistin virkistämiseksi, eli toimi aikanaan Hallan teknisenä johtajana, ja sen jälkeen hänet nimitettiin tutkimaan Sunilan tehtaan rakentamista ja suunnittelua, ja sitten keväällä 1936 hänet nimitettiin sitten tehtaan johtajaksi. Ja Ukko Kanto eläköityi vuonna 1961
ja kohtuullisen iäkäs olikin eläköityessään jo. Ctrl L ilmeisesti saa periaata kokonaisella. Okei, eli Ctrl L. No niin, hyvä. Joo, mä yleensä käytän tota PowerPointteja ja täytyy opetella tätä PDF:n käyttämistä, koska nyt sattui suuri osa näistä kuvista olevan PDF:inä, niin sitten oli siinä muodossa, mutta nyt ollaan aiheessa ja kiitoksia. Ja sitten toki Harri Gullikseen, kuka oli Astem Oy:n pääjohtaja ja tässä johtokunnan puheenjohtajana Sunila Osakeyhtiön alkuvaiheessa, ja hänen kauttaan ja linkkinään sitten Alvar Aalto tuli tähän kuvioon mukaan. Toki Aalto oli tehnyt näitä selluteollisuuden rakennuksia jo aiemmin, ja tavallaan vastine tai tämmöinen niin kuin pikkuveli tälle Sunilalle siinä mielessä on ollut tuo Meritoppilan sellutehdas, mitä Aalto oli piirtämässä siinä 20-luvun lopulla, 29-31. Meritoppilassa ei ole jäljellä, tai siellä on muutamia rakennuksia. Voimalaitos on jäljellä, siellä toimii muun muassa kiipeilykeskus, ja sitten on keittämörakennus, mikä on muutettu asunnoiksi, ja sitten on korjauspaja, siellä on monen näköistä toimintaa, ja sitten on tämä hakesiilo, mikä nyt minkä kimpussa on muun muassa englantilaisia kollegoita ja itsekin siinä sivussa. Ja sen toiminnoista nyt vielä ei voida sanoa mitään, mutta sitä koitetaan säilyttää siellä Sunilassa taas Klaubersuola-varasto, mikä edelliskuvassa näkyy, niin on jo purettu. Ja tässä nähdään vielä Sunilan tehdasta muutaman vuoden takaa, eli tavallaan tämä muutos on huomattavan suuri, että jos kuvasta katsoo, niin tuolla kuvan oikeassa laidassa, niin siellä on näitä pyöreitä sylintereitä, eli siellä on puukenttä ja hakesiiloja suuria, ja sillä tavalla tehdas on sieltä vanhalta puukentältä laajentunut pohjoiseen päin, ja siellä on hyvin paljon sellaista tietyllä tavalla tilakapasiteettia olemassa, ja itse asiassa tämä koko tehdas, kun siellä näkyy keskellä tätä punatiilistä tehdas, osioita, mitkä on 30-luvulta aina tuonne 60-luvulle, niin niiden ton vanhan keittämän, mikä on se suurin poikittaismassa siellä, niin sen itäpuolella on sitten 1900-luvun lopun ja 2000-luvun vaihteessa tehty uusi tehdas. Et itse asiassa kaikki nämä keittämö- ja valkaisutoiminnat, niin nämä tapahtuu tämän vanhan tehdasrakennuksen ulkopuolella, että sitten siellä käydään sitten välillä vanhalla tehtaalla ja tullaan, eli keittämöstä vanhalle tehtaalle ja sitten tullaan takaisin valkaisemoon ja sillä tavalla, että tämä toimii hieman toisin. Ja sitten toki tässä näkyy tämä laajentunut koko Pyötisen ja Pikkupyötisen saari, plus sitten myöhemmin tullut rautatieyhteys. Mutta että nyt lähdettäisiin oikeastaan pureutumaan siihen, että minkälainen, kun puhutaan tästä Sunilasta ja siitä, että minkälaisia osia Sunilan sellutehtaalla on ollut ja minkälainen se oli alun perin, niin tästä näkyy tästä ensimmäisestä tavallaan karttadiasta se, että minkälainen tämä tehdasalue oli vuonna 1938, kun tehdas oli valmiina. Käytännössä sinne tultiin, niin kuin tästä jo ensimmäisestä kuvasta näkyy, niin siltaa pitkin tuolta kuvassa vasemmasta ylälaidasta, jonka jälkeen sitten pumppuaseman pumppaamon ja kuorimon ohitse noustiin ylämäkiä ja sitten tultiin itse konttorin ja haiduttamon ja valkolipeaosaston kupeista sisään tehtaalle. Ja kun verrataan tätä tehdaskompleksia, mikä on hyvinkin tiukka tässä, ja samalla katsotaan tuota, että miten näitä täyttöjä on myöhemmin tehty tässä ympäristössä. Tässä näkyy pystyviivotuksella alueet, mitkä ovat aiemmin olleet jokea tai merialuetta, niin tavallaan näitä täyttöjä on tehty enemmän kuin suunnilleen kuin Helsingissä, Helsingin keskustan niemillä hyvinkin paljon. Tässä näkyy sitten vertailuna vielä, tässä on tämä rakennukset ja täällä näkyy sitten punaisella ja vihreällä, en tiedä toistuuko nämä miten hyvin, mutta joka tapauksessa niin näkyy sitten tämä selluloosan valmistuksen ja lipeäkierron toiminta silloin alun perin
tehtaassa, että nämä toiminnat on ollut hyvin se, niin kuin yksinkertaisia tämän hetken mittapuun mukaan ajateltuna, ja itse asiassa niin täällä on paljon sellaisia toimintoja, mitkä toisaalta sitten on tänä päivänä poistuneet siksi, että lipeäkierto esimerkiksi, mitä tarvittiin tämän sellunkeitossa, niin se on ollut jo tässä loppuvaiheessa hyvin, hyvin suljettua suhteessa tähän, että aikanaan täällä on ollut oma kalkkitorni, mistä on tuotu kalkkia tuonne keittoliemiosastolle, ja samaten Glauber-suolaa on tarvittu voimalaitoksella, ja sitten oma hiilikenttä, mitä on myöskin voimalaitoksella käytetty polttovaiheessa, ja myöhemmin nämä toiminnot on tehostuneet ihan huomattavasti. Mutta tämä siis vuodelta 1938. Ja tässä on tämmöinen yksi ikoninen näkymä. Tämä on vuodesta 1939 lähtien eri maailmannäyttelyissä ja muissa näyttelyissä Sunilan sellutehdas on ollut esillä. Ja tämä New Yorkissa oli maailmannäyttely vuonna 1939, ja tässä on yksi kuva, Fotorulsin kuva, mikä on ollut myöskin siellä aikanaan esillä. Ja tässä näkyy selkeästi tämä rantavarasto, eli selluvarasto etualalla, ja sitten nuo äsken mainitut kalkkitorni ja veturitalli siinä tämä lastaosasema etupuolella. Ja sen kalkkitornin yläasema on edelleen olemassa, ja samaten sitten tässä nämä haiduttamo-osastot ja itse keittämö näkyy siellä hyvin. Samaten sitten piipun takana oleva voimalaitos, eli soda-osasto. Ihan oikeassa laidassa on sitä Glauber-suolan varasto näkyvissä myöskin. Ja sitten päästään 60-luvun alkuun, ja siinä vaiheessa on jo, tämä on itse asiassa 50-luvun loppua vielä, niin 60, niin siinä vaiheessa oli jo tapahtunut muutoksia, että 50-luvun alkupuolella Korean sodan aiheuttaman korkeasuhdanteen aikana, niin silloin laajennettiin tehdasta jo nämä 52 laajennukset on sitä lajia, ja eli käytännössä jos katsoo tuosta vaikka tuota keittämöä, missä on nämä pesuosastot ja sihtiosastot ja sitten keittoosastot, niin niitä laajennettiin, tätä keittämöä laajennettiin kahdessa osassa 50-luvun alkupuolella ja sitten 50-luvun loppupuolella. Ja samaten sitten näitä soodaosastoja, eli voimalaitososastoja on laajennettu siinä vaiheessa. Ja sitten ihan uusina elementteinä 50-luvulla on tullut nämä meesauunit tänne tehdasalueen luoteisosaan, betoniset valkoiseksi kalkatut meesauunit, ja niitä on kaksi kappaletta vuodelta 51 ja vuodelta 61. Mielenkiintoista on näissä meidän tutkimuksissa, että tämä vuoden 51 meesauuni on rakenteeltaan ja laadultaan ollut paljon parempi kuin se vuoden 61, että jollain tavalla se taito oli silloin 50-luvulla vielä niin kuin enemmän hyppysissä, ja nämä betonirakenteet on ollut paremmat tuolloin. Ja tässä näkyy nyt jo se, että tämä kannas on, silta on purettu ja kannas on täytetty tuonne mantereen puolelle, ja sillä tavalla on saatu logistiikkaa, pyörillä tapahtuvaa logistiikkaa paremmaksi, ja jo kalustokin on ollut toisenlaista kuin 30-luvun lopulla. Et 30-luvun lopulla, kun aikanaan tehdasta tehtiin, niin Onni Vilkas, paikallinen liikennöitsijä, niin hän lainasi suoraan tuota tehtaalta ja Lauri Kannolta rahaa, jotta pystyi ostamaan pieniä kuorma-autoja, ja kuorma-autoihin taisi mahtua siihen aikaan 2,5 kuutiota hiekkaa, ja käsipelillä ne sinne heitettiin ja muuta. Et se homma on ollut pikkasen erilaista kuin tänä päivänä. Ja sitten jatketaan samassa yhteydessä sitten tuonne 79, ja nyt tehdas käy jo olemaan kohtuullisen niin kuin laajalle levinnyt, ja tässä näitä tavallaan tummemmalla, milläköhän värillä noita nyt kuvaa, sinivihertävällä ehkä, niin näkyy näitä osia, mitkä ovat tulleet jo siinä vaiheessa, kun Aalto ei enää tehtaalla toiminut. Aallon kätteni jälkiä itse asiassa on
vuonna 60, mennään takaisinpäin, viimeiset asiat, mitkä ei vielä tässä näe, mutta tuolla soudaosaston katolla siinä vaiheessa, kun laajennettiin tätä soudaosastoa, niin sinne siellä on semmoinen Tampellan soodakattila ja sitten semmoinen kuorikattila, mitkä erottuu tänäkin päivänä siten, että siellä on tämmöiset vaaleat asbestisementtilevyt pinnassa ja pyöreät kulmat niissä kattiloissa, mitkä tulevat tästä tehdas soodakattilaosan päältä ylöspäin, niin nämä ovat oikeastaan aallon viimeiset yksityiskohdat sinne, koska Lauri Kannon eläköidyttyä, niin uuden toimitusjohtajan myötä, niin tehtaalle tuli myöskin uusi arkkitehti, ja se oli Bertel Krippenberg, ja Krippenbergin toimisto on ollut sitten ihan 2000 vuoden alkuun saakka tässä tehtaan arkkitehtina näissä erilaisissa toiminnoissa. Samaten insinööritoimisto, mikä täällä oli, rakenneinsinööritoimisto, oli jo alusta lähtien toinen suurempi toimisto, mikä toimi tehtaalla, oli tuota Magnus Malmbergin toimisto. Malmbergin veli oli taas sitten urakoitsijana täällä tuota Sunilassa rakennusvaiheessa, mutta että Manne Malmbergin toimisto sitten jatkoi ihan myöskin 2000-luvulle asti, ja itse asiassa molemmat toimistot, sekä Krippenbergin toimisto on lopetettu, ja Malmbergin toimisto taas sitten liittyi Rambolin alaisuuteen, tai Rambol osti sen pois tuossa 2010-luvulla. Et sillä tavalla nämä tarinat ovat niin kuin päättyneet ja muuttuneet. Mutta mennäänpä takaisin tänne, niin täällä sitten nämä sinivihertävällä olevat, niin nämä on sitten nämä laajennusosat ja sitten nämä kemikaaliasemat ja sitten valkaisimot, niin nämä on Bertel Krippenbergin osioita ja suunnitelmia, ja nimenomaan nämä tämän kuivattamon yläpuolella tai itäpuolella olevat rakennukset, kemikaaliasema sekä valkaisimo ja sitten itse asiassa tämä massavarasto 2, mikä on semmoinen pulpettikattoinen rakennus, niin nämä on ihan hyvin tasokkaita 1960-luvun suunnittelutöitä ja hyvin sopivia tähän tehtaalle, tietyllä tavalla siihen tehdaskaupungin miljööseen hyvin istumia, että mä itse olen sitä mieltä, että nämä Krippenbergin ja erityisesti nämä alkukauden työt, niin nämä hyvin sovittuu ja ottaa huomioon tämän aallon alkuperäisen arkkitehtuurin, mikä täällä on ollut. Toki sitten tekniikan myötä näitä öljysäiliöitä ja jäähdytysveden selkeytysaltaita, koska jouduttiin enemmän ja enenemässä määrin puhdistamaan vesiä, niin sitten tätä puolta tuli tehtaalla myös mukaan, ja se on pelkästään hyvä asia, koska toki silloin pienenä, kun jokea pitkin tuli puuveneen keulassa jokea alas, niin suurinta huvia oli se, että tulla tosiaan kokkaa ja käydä katselemaan, että milloin se vesi muuttuu Coca-Colan väriseksi. No hyvä. Ja sitten me katsotaan hieman laajemmin tätä. Mä en tiedä, miten tämä näkyy. Tämä on, kyllä se nyt näkyy ihan riittävästi. Niin koko tämä tehdasalue, ja siinä itse asiassa, kun me tätä viimeistä rakennushistoriaselvitystä ollaan tehty, niin on selvitetty myös se, että mitkä on nämä kaikki eri vaiheet rakennuksista ja kokonaisuuksista. Ja tässä nyt saa kokonaiskuvaa siitä, että minkälaisia täyttöjä tuolla alueella ylipäätään on ollut ja mitkä ovat olleet meren alla aiemmin, ja toisaalta sitten, että miten tämä koko alue on laajentunut tästä eteenpäin. Tässä näkyy ihan mielenkiintoisesti tässä ihan kuvan oikeassa alalaidassa, siinä on tämä vanha massavarasto, on vielä tämä 37-38 vaihe, ja sen jälkeen sen itäpuolella on tällä hetkellä yksi halli, ja nyt täällä oli vielä sellainen ligniini tehdas ajatus, ja se olisi itse asiassa tullut vielä tässä niin kuin pötkön jatkoksi tänne kuvan oikeaan laitaan ja vielä jonkun verran uloskin päin siitä, että sillä tavalla tämä, jos tätä nykyistä muutostilannetta tai niin kuin tehtaan lopettamista ei olisi tehty, niin tämä tehdas olisi kasvanut tänne kantasataman suuntaan aika tavallakin.
No niin, tämmöisiä muutoksia täällä on. Ja sitten vielä tämmöinen pieni päänsekoitus tähän väliin. Eli tässä näkyy tämä nykyinen selluloosavalmistusprosessi. Tekstiosat mä nyt olen jättänyt pois tästä, mutta käytännössä nämä samat kaksi linjaa. Eli meillä on tämä selluloosan valmistus ja sitten on tämä lipeäkierto, mikä mahdollistaa tämän sellun teon ja valmistuksen. Ja niin kuin tässä huomataan, niin periaatteessa tämän sellun kulku on kohtuullisen simppeliä verrattuna sitten siihen, että miten tämä massa kiertää tehtaalle ja minkälaisia operaatioita sille sitten tehdään ja missä sitä poltetaan ja missä sitä haihdutetaan ja mistä sieltä otetaan sitten sivuvirtoja pois. Aikanaan ligniini, se oli ihan täysin turha hyödyke, mutta sitten on kaikki mäntyöljyt, tärpätit ja muut vastaavat, minkä kilohinnat on ollut ihan huomattavan suuri aikanaan. Ja nämä kaikki sitten jää pois. Tämä soodakattila 10 ja 11, mitkä tuossa on ollut, niin nehän on antanut lämpöä tälle koko tehtaalle ja sähköä myöskin. Ja nyt tällä hetkellä se niin kuin itse asiassa yksi suuri ongelma tehdasalueella onkin se, että millä ihmeellä näitä rakennuksia siellä lämmitetään tällä hetkellä. Siellä on pieni kuorikattila, mikä on tuossa soodakattila 10 vasemmalla tai kuvassa vasemmalla puolella. Tässä on numero 18, niin siitä pikkasen vasemmalle. Hyvin pieni kattila, millä saadaan peruslämmöt muutamaan rakennukseen siellä. Mutta johtuen sitten Stora Enson tavallaan henkilöstöpolitiikasta ja tästä lopetusjärjestelyistä, niin saattaa olla, että sellaisia niin kuin teknisiä henkilöitä, ketkä pystyy sitten ajamaan näitä kuorikattoleita, niin löytyykö niitä, niin se on sitten hyvä kysymys jatkossa, että tässä on mielenkiintoinen tilanne. Toinen kysymys on se, että kun tässä on niin kuin silkkaa kapasiteettia lämmön ja energian tuotantoon, niin mitä tälle niin kuin tavallaan kapasiteetille, mikä on olemassa, mutta mitä ei käytetä, niin mitä sille tapahtuu, niin mä en tiedä sitten, että osaako Hannosen Markku esimerkiksi tässä vastata siihen, että käydäänkö tai minkälaisia keskusteluita tästä on käyty, mutta palataan siihen vähän myöhemmin. Ja sitten pikkasen sekoitetaan teitä vielä lisää, eli tämä tehdas, vaikka se näyttää paperilla aikamoisen yksinkertaiselta, niin tässä on yksi ihan pieni tavallaan katsaus siihen, että minkälainen on yksi osasto, ja tässä on nimenomaan se voimalaitososasto ja soodaosasto, ja tässä kuvassa on leikkaus aiheesta. Tämä on hyvin tekninen tämä piirustus, ja ehkä sen, minkä tästä parhaiten ymmärtää, on tuo savukanava, mikä on kaikkein ylinnä tuolla, missä on kaareva katto, ja siinä on käytännössä savukanava, minkä toisessa päässä on sitten savupiippu. Ja siellä on sitten näitä laajennusvaiheita ja muita tässä, ja kun me mennään eteenpäin, niin nähdään tästä, että tämä on aikamoista tilkkutäkkiä, että kaikki nämä värittömät alueet on alkuperäisiä, mitkä siellä on ollut, ja sitten 40-luvulta lähtien tätä kokonaisuutta, se soodaosastoakin on laajennettu eri tavoin, ja tässä tarvitaan hieman enemmän aikaa, että ymmärretään, että millä tavalla nämä kaikki osiot liittyy toisiinsa, ja tämä tulee kysymykseen sitten siinä vaiheessa, kun pohditaan, että mitä tuolla säästetään ja mitä ei säästetä, niin tavallaan tietämys siitä, että mitkä osat on arvokkaita ja mitkä osat rakenteellisesti liittyy toisiinsa ja muuten, niin nämä on äärimmäisen niin kuin hankalia kysymyksiä. Tässä on ensimmäinen kerros aiheesta, soodaosasto, ja sitten tässä on neljäs kerros aiheesta, eli tässä tämä savukanava jo näkyy, ja sitten siinä kutosen kohdalla, niin siinä onkin tämä kuorikattila, ja sitten siinä nelosessa on tämä soodakattila 10, eli Tampelakattila, ja sitten tämä kakkoset ja kolmoset on niitä aikaisempia 50-luvun ja 60-luvun laajennusten vanhoja soodakattiloita, mitkä osittain on paikallaan, ja tässähän mittakaavaa, niin kuin katsotte tuolta alhaalta, niin siellä on 30 metrin mittajana, eli tässä puhutaan uskomattoman suurista mitoista sekä sivuttain että myöskin ylöspäin, että jos täällä tuonne kakkos- ja kolmos vanhojen soodakattiloihin tiloihin menee, niin ne on sellaisia lentokonehalleja käytännössä. Ne on suuria tiloja ja siinä mielessä, niin itse asiassa kun tänä päivänä siellä lentelee tai on viimeiset 10 vuotta lennellyt kyyhkyt ja
tiloja on pidetty nyt niin kuin siinä tilanteessa, että vesi ei pääse sisään, mutta muuten niin niistä voisi tehdä niin kuin mielettömiä elokuvastudioita. Näin. No niin, sitten me ollaan aikanaan silloin 10 vuotta tai yli 10 vuotta sitten tehty semmoinen tehdasalueen kokonaistarkastelu ja pohdittu sitä jo siinä vaiheessa, että mitkä rakennusosat ja rakennukset ovat tärkeimpiä ja tehty tämmöinen arvotus tai arvoluokittelu näille rakennuksille. Ja itse asiassa tällä hetkellä nyt kun tilanne on sellainen, että kun tehdas menee tuota kiinni, niin varmasti näitä asioita tarkastellaan ja tarkastelijoina ovat tietysti paikalliset toimijat täältä, mutta myöskin museovirasto ja sitten tuota Alvar Aalto-säätiö muun muassa. Että sillä tavalla varmasti tai tulee olemaan äärimmäisen mielenkiintoinen tilanne siinä, että miten tätä koko aluetta ryhdytään kehittämään tästä eteenpäin. Tässä on tunnelmakuvaa vuodelta 2009 talvelta tai 2010 talvelta. Oli kylmä talvi, tässä oli yli 20 astetta pakkasta ja niin kuin huomataan, niin siellä on tuota uskomattomia tuota jäitä, melkein pannejäitä tuolla savukanavan kupeessa ja vesihöyry on sillä tavalla, että tämä soudakattila 11 tuolla oikeassa laidassa ei meinaa näkyä laisinkaan. Tässä etualallahan on konttorirakennus ja sen takana sitten nuo suuret ikkunat, siinä on vanha turbiinisali eli soudakattilaosaston turbiinisali ja sitten on huoltokäytävä tänne haihduttamon puolelle ja näin. Ja sitten vielä tämän päivän kuva tai muutaman vuoden takainen kuva siitä, että minkälainen tämä siluetti, tehdassiluetti on ollut tuota tänne lännen suunnasta katsottuna. Ja siinä nämä meesauunit, toisin kuin siinä vanhassa mustavalkokuvassa, niin näkyivät ja levittivät tätä niin kuin maisemaa tai tehdasmaisemaa tuonne jokea ylös pohjoiseen päin. Samaten alkuperäissiluetista niin poiketen, niin tämä soudakattila 11, mikä tuossa näkyy ja mikä on edelleenkin toimiva ja itse asiassa siellä edelleen viimeistellään semmoisia viimeisiä tuota sähkösuodin sarjoja, mitkä on varmaan ostettu vuosi sitten ja vasta siellä niitä viimeistellään ja tavallaan eli tehtaalla tehdään töitä, vaikka se on suljettu, niin tämmöinen tilanne on tämä tänä päivänä siellä. Sitten täällä on muutamia kuvia näyttämään tiloja, mitkä ovat niin kuin mitkä on tavallaan tehdastiloja ja tehtaan käytössä olevia tiloja, mitä ei normaalisti esitellä ja muuta, mutta tässä on vanha pumppaamo eli pumppuhuone, mikä on kun tullaan Sunilaan pääportin kautta, niin tavallaan sen vanhan reitin vastaanottavana rakennuksena ja tämä on semmoinen niin kuin temppelimäinen rakennus hyvin hienosti. Et itse asiassa jos te olette käyneet Jyväskylän yliopiston seminaarimäen kampuksella ja siellä on semmoinen ylioppilasravintola Lotsi ja Lyhty, niin tämä Lyhty muistuttaa jollain tavalla tätä ja Lyhty on toki 50-luvun puoliväliä, mutta se muistuttaa tätä vanhaa pumppaamoa ja sillä tavalla tässä on tällaista antiikin perimää tässä rakennuksessa, että aallon tämä tavallaan muotokielen ja rakennusosien käyttö, niin se on ollut hyvin mun mielestä niin kuin hauska leikki se aina välillä. Ja sitten tässä on semmoinen rakennus, mitä varmaankaan ei hevillä tunne, mutta tämä on vanha korjaamo kautta työkaluvarasto ja siinä vaiheessa kun koko tehdasta rakennettiin, niin ensimmäisenä hän sinne pitää toki saada sekä konttori että sitten korjaamo ja työkalutilat, jotta sitten koko muuta kompleksia voidaan rakentaa. Näin ollen siellä on tällainen korjaamo vuodelta 1938 edelleenkin pajalattiainen tila. Ja nämä on semmoisia, että osahan näistä tiloista on ollut jo vuosia vuokralla Sunilasta sitten muilla yrityksillä. Ja täällä on ihan silkkaa potentiaalia siihen, että siellä toimii tuota pienempiäkin yksiköitä ja tätähän on harjoiteltu Sunilassa jo
aikapäiviä. Mutta tässä siis yksi kuva aiheesta. Ja sitten on tämä rannassa oleva massavarasto, minkä tuota eteläpäätyä tässä on esillä taas samaiselta talvelta. Ja tuota sitten sisäkuvaa aiheesta, ja siellä on sekä näitä betonirakenteita, että äärimmäisen hienoja tämä kaarevaosa, mikä on selkäpuoli, tämä valaan selkä, niin se on taas sitten vanhoja 30-luvun liimapuurakenteita plus sitten tuota vinolaudoituksia ja muita täynnä. Että nämä on arkkitehtoonisesti ja rakenteellisesti äärimmäisen hienoja rakennuksia. Joo, sen mä tosiaan unohdin vielä mainita, että Magnus Malmbergin lisäksi niin tehtaalla nimenomaan niin El Nyrupin insinööritoimisto toimi hyvin Magnus Malmbergin rinnalla siellä näiden rakenteiden osalla. Ja tässä niin kuin näkyy, niin siellä on sellupaaleja tuota varastoituna. Ja sitten mennään taas 60-luvun alkuun. Tässä on tämän tuota massavaraston takana oleva pikkuvarasto, mikä sekin on ihan huomattava parinkymmenen metrin jännevälillä. Ja tämä on Bertil Krippenbergin kynän jälkeä, ja sielläkin on puiset kattoran puurakenteet, eli tämmöiset tavallaan HP-palkistot ruotsalaisen keksijän mukaan, ja niitä käytetty täällä kattorakenteissa, ja nämäkin on sellaisia, että niitä ei kovin monia löydy. Aallolla itsellään puurakenteita on, jos puhutaan massiivipuurakenteista, niin kuuluisimpia ehkä on tuolla tota Otaniemen urheiluhallissa, Otahallissa, niin siellä on sellaisia 54 metriä jänneväleinään olevia HP-palkistoja ja tällä tavalla. Tuossa aiemmin näkyy jo yksi kuva tästä itse asiassa konttorin, mikä tässäkin on, niin konttorin vasemmalta puolelta ja siitä, että minkälainen tämä on ollut semmoinen kyläyhteisö ja on saavuttu kuin kylään. Ja jollain tavalla voisi hyvin mieltää sen, että aiemmin siellä on ollut yksi toimija, mutta miksipä ei täällä voisi olla hyvinkin useita toimijoita, mitkä taas sitten keskenänsä voisivat muodostaa tämmöisen tehdasyhteisön. Ja pakkoko niiden kaikkien on olla teollisuuden toimijoita, löytyy muutakin käyttöä, mitä täällä voi näille rakennuksille kehittää ja minkälaisia käyttötarkoituksia löytää, että olipa se sitten vaikka veneiden säilytystä näissä isoissa halleissa, jos ei muuta keksitä ja jos ei niitä haluta purkaa. Ja tänä päivänä sanoisin melkein, että sekä tämä kiertotalous että hiilijalanjäljen laskennat ja muut, niin ne on niin kuin tätä päivää ihan puhtaasti. Ja kun lähdetään pohtimaan näitä, että puretaanko vai säilytetäänkö ja käytetäänkö rakennusosia, niin kyllä mä kallistuisin tähän säilyttämisen ja järkevän käytön puoleen ihan täysin. Sitten kannattaa oikeasti muistaa, että tämä Sunilan tehdasalue, niin tämä on 2,5 kilometrin päässä tästä paikasta. Ja mun mielestä oikeasti Kotkan kannattaisi hyödyntää tätä merellisyyttä tässä ja saada sellaisia rengaspreittejä aikaiseksi, mitä tuota esimerkiksi Tukholmasta löytyy niin kuin huomattavassa määrin. Että melkein sinne kannattaisi lähteä käymään vaikka ekskursiolla ja sitten lähteä tuota Slussenilta eri suuntaan Sepsholmenille ja sitten muualle tuota näillä jatkuvasti kulkevilla lautoilla, ja sitten sieltä saisi sellaista merellisyyttä merelliseen Kotkaan, niin kuin täällä kovasti sitä halutaan, tai kotkalaiset haluavat, ja kotkalaiset mainostaa sitten Suomessa ja muualla. Hyvä, kiitoksia kaikille. Kiitos, oli oikein mielenkiintoinen ja avasi kyllä häkkyrätkin jollakin tasolla tätä aika niin kuin kerrostunutta muutosprosessia, mikä on ollut käynnissä, ja tietysti teollisuuden täytyy aina kehittyäkin. Oli aika mielenkiintoinen ajatus tuo, tuossa lopussa heitit tämän merellisyyden ja teollisuusperinnön liiton, että se voisikin olla aika lyömätön vetovoimatekijä, mutta onko yleisöllä kommentteja nyt?
No niin, aloitetaan tästä päästä. Joo, kiitoksia. Oli hyvin mielenkiintoinen esitys tehtaasta, mutta nyt se asuntoalue on herättänyt hyvin paljon mielenkiintoa, jossa käydään tutustumassa paljon siihen ja ostetaan niitä asuntoja ja yritetään pitää sitä kunnossa, niin se tavallaan jäi pois tästä. Joo, se tarkoitus olikin keskittyä, varmaan unohdin sanoa sen alussa, että tarkoitus oli keskittyä nimenomaan tähän tehdasalueeseen, koska se on tällä hetkellä, voisi sanoa, niin kuin tikun nokassa ihan puhtaasti. Asuntoalue on äärimmäisen mielenkiintoinen ja siellä on paljon kehitettävää, paljon säilytettävää ja muuta. Ja sitä taas täällä on tehty viimeiset vuodet oikein hartiavoimin tällaista aktivointia ylipäätänsä. Toki tämä asuntoalueeseen vaikuttaa ja se nyt voisi varmasti sanoa, että lyhyellä tähtäimellä aika monelle tämä vaikutus on jopa positiivinen siinä mielessä, että rekkaliikenne pienenee ainakin hetkellisesti kohtuullisen paljon siellä ja myöskin äänet tehtaalta, niin ne pienenevät, toki edelleenkin tulee, mutta siihen siellä on totuttu, mutta ehkä suurin on sitten tämä tuoksupuoli, että tällä hetkellä raha ei sillä tavalla siellä haise. Tämä on oikeastaan toisen messun aihe sitten, että millä tavalla asuntoaluetta kehitetään ja toisaalta miten se kehittyy. Siellä on hirvittävän hienoja esimerkkejä tällä hetkellä, miten se on menossa eteenpäin. Ja vaikka tilanne on se, että se on sillä tavalla, vaikka se on lähellä, niin se on joka tapauksessa käytännössä kävellen tai polkupyörällä tai autolla, niin se on saaresta kaukana ja sillä tavalla vähän tällä hetkellä pussin perällä, mutta toki tämän asian voisi kääntää toisinkin. Asuntoalue siinä mielessä ja toki tehdas ovat mielenkiintoiset, että Sunnila on yhtenä 13 maailmanperintölistan niin kuin aaltokohteista Suomessa. Ja se, että jo pelkästään tälle listalle valitseminen, niin se on ollut sekä Kotkalle ja oikeastaan koko Kaakkois-Suomelle ja Sunilalle hirvittävän hieno asia, koska se kyllä luo mahdollisuuksia tulevaisuuteen. Toki tarkoittaa sitä, että se tuo myös vastuuta ja tekemisen tarvetta, mutta on ihan täysin varma siitä, että se listaus ja sekä ne ponnistelut, mitä kaupunki tulee tekemään tässä, niin ja sitten asukkaat ja asuntoalue kokonaisuudessaan, niin nämä tulee kantamaan kyllä hyvää hedelmää. No niin, siellä oli sitten. Et maininnut ollenkaan, sinnehän jäänyt ainakin toistaiseksi toimimaan tämä kovahiilitehdas. Ja sekin vähän kituliaasti, kun se ligniini joudutaan tuomaan muualta, kun ei sitä saada Sunilasta. No joo, mutta kun se on koetehdas, niin onko siitä mitään aavistuksia, että laajeneeko se tuolla vai siirretäänkö se jonnekin muualle mahdollisesti? No joo, se on koetehdas ja se toimii yhdessä Gripenbergin 80-luvun rakennuksessa siinä itse Keittämän pohjoispuolella ja se on semmoinen, voisi sanoa, niin kuin pieni paja ihan puhtaasti ja verrattuna siihen, mitä Sunilassakin suunniteltiin nämä lignodetehtaat, niin tämä koko on äärimmäisen pieni ja aivan oikein sinne joudutaan se massa tuomaan muualta. Ja sikäli kun olen ymmärtänyt asiaa, niin ihmettelen kyllä kovasti näitä päätösten logiikkoja, mitä tehdään tänä päivänä hyvinkin lyhyellä aikavälillä. Että tavallaan se semmoinen kvartaaliekonomia on aika tuhoisa ja jos niin kuin miettii sitä talousnäkökulmaa, mitä Sunilan omistajilla aiemmin on ollut sekä jo ennen Sunilaa, mutta Sunilan toimiessa vuodesta 1938 aivan nyt viime kevääseen tai oikeastaan siihen asti, kun täällä oli vielä monta omistajaa, niin aika harvoina aikoina Sunila on tuottanut voittoa. Et tietyllä tavalla, kun se toimitti massaa omistajilleen, niin ainoastaan niin kuin 50-luvun korean suhdanne taisi olla ensimmäinen aika, milloin tehdas oikeasti tuotti voittoa. Senkin lisäksi, että se tietysti kanavoi sen voiton omistajafirmoille, viidelle firmalle. Ja sitten 60-luvulla oli vähän samanlainen tilanne, mutta tämä ei ollut ollenkaan
ollenkaan semmoinen niin kuin, ei tarkoituskaan välttämättä olla voittoa tuottava sellaisena, vaan hoitaa näitä omistajiensa affäärejä Sunilassa. Tänä päivänä tämä on taas toinen tilanne, koska omistajat on pitkin poikin maailmaa erilaisina sijoittajina ja tavallaan tuloksia pitää saada jatkuvasti aikaiseksi. En usko, että tuo sota tuolla Ukrainassa tulee kestämään ihan tolkuttoman kauan ja tietyllä tavalla nyt pitäisi olla suurteollisuudella malttia ymmärtää, odottaa ja sikäli olen ymmärtänyt, että tällä tehtaalla tehtiin hyvin paljon mittavia toimia siitä, että asioita oltaisiin, toimintaa oltaisiin voitu sopeuttaa ja myöskin niin, että mikäli on itse katsellut näitä tai kun on katsellut näitä erilaista puun hinnan kehitystä, niin se puun hinnan kehitys ei ole mennyt niin kuin Stora Enso on argumentoinut, eli tämän hetken puun hinta on huomattavasti, siis se käyttöpuun hinta, mikä Sunilassakin olisi käytössä, niin on huomattavasti alempi kuin millä luvuilla sitten näitä lopetuksia on myyty, että ihmettelen itse kovasti näitä tehtyjä päätöksiä ja muutakin olisi voinut toki odottaa. Se, mitä ligniiniin vielä tulee, niin täällä Sunilassa on, ja Sunila on tehnyt kaikki ympäristöselvitykset ja vastaavat, ja ne olisi edesauttaneet, huomattaisiin, ne olisi nopeuttanut näitä prosesseja saada ligniinitehdas toimimaan, ja nyt sikäli kun olen ymmärtänyt, niin nämä lignodetehtaat menee Ruotsiin, ja koska siellä ylipäätänsä kulttuuri on huomattavan paljon keskustelevampaa kuin Suomessa, niin on arvioitu, että se aikajänne, milloin nämä korvaavat ligniinitehtaat on sitten voimissansa siellä, niin on huomattavasti yli sen 3 vuoden, mitä sitten on julkisuudessa Stora Enson taholta esitetty. Ja jos näin on, että se tuplaantuu tai triplaantuu tämä aika, niin kyllä nämä kotimaiset kilpailijat menee ohi, että se on siinä vaiheessa. Näin. Joo, mä täältä vielä kommentin museon puolesta, eli on Viivi Alajuuma ja Kymenlaakson museon rakennustutkija. Nimenomaan liittyen siis tähän ajankohtaiseen tilanteeseen, mihin tuossa Tapani Mustonenkin vähän viittasi esityksen aikana. Eli Stora Enso on kutsunut kokoon tämmöisen ryhmän, johon kuuluu museovirasto, Alvar Aalto-säätiö, sitten meidän museo, Kursori ja Kotkan kaupunki ja sitten Stora Enson palkkaama konsulttiyritys. Ja sitten ollaan kokoonnut useamman kerran ja jatketaan vielä ja pohditaan yhdessä tätä tehdasalueen rakennusperintöä ja mitä sen kanssa nyt sitten voisi tehdä. Että niin kuin Tapani Mustonen sanoi, niin ei ole mikään helppo asia, että aika kinkkistä. Mutta täytyy sanoa, että aivan valtavan suuri apu on tästä Mustosen toimiston tekemästä rakennushistoriaselvityksestä, että ilman sitä oltaisiin kyllä aika pulassa, voi ehkä jopa sanoa. Kiitos. Onko vielä kommentteja tai kysymyksiä? Ihan yksi. No jos ei.